Anastasia, teidän keisarillinen korkeutenne, katso, mitä vuodet ovat meille tehneet. Sinä olet kaunis, ihana kukka, ja minä, mätänevä ruumis. Nuo kasvot. Näimme viimeksi samanlaisissa juhlissa. Kirous. Sitten sinä kauheana yönä jäällä. Muistatko? Rasputin. Rasputin. Kuolleena halveksittavan perheesi takia. Mutta ympäri käydään, yhteen tullaan. Ympäri. Minä pesen siipeni tästä. Tuo voi päättyä vain kyyneliin. Minä en pelkää sinua. Kohtapa pelkäät! Tahtoisitko ehkä uimaan jään alle? Rukoile armoa, Anastasia! Pelastusta ei ole, sehän nähdään! Dimitri! Jos selviydymme, muistuta, että kiitän. Myöhemmin. Kuinka hurmaavaa yhdessä jälleen. Viimeisen kerran! Tästä saa lisää potkua. Ei! Dimitri! Das vidania, yleisyys. Pidä kiinni! Vihdoinkin viimeinen Romanov kuolee. Ei, Anja! Kauan eläköön Romanovit! En olisi osannut itse sanoa paremmin. Tämä on Dimitristä! Tänne se! Ja tämä perheestäni! Sinut kappaleiksi! Ja tämä on sinulle! Das vidania!